Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt valillakin jotain positiivisia uutisia. Suomen Pankki on todennut, että suomalaisten ostovoima alkaa nousta näiden monien ratkaisujen kautta ja ennen kaikkea inflaation alenemisen kautta. Eli jotain hyvääkin meillä on luvassa kaikkien näiden ikävienkin asioiden keskellä. Mutta se tärkein asia, että meidän pitäisi saada se talous kuntoon. Ja pääministeri Orpo sanoi, että nyt me ollaan vielä niin huonossa jamassa, että meitä uhkaa EU:n valvontaan otto. Eli joudutaan vieläkin leikkaamaan ja kiristämään jotakin. Että se ei ole sillä selvä. Toisaalta siis kyllähän tämä osoittaa, että hallitus on vastuuntuntoinen. Eli se pyrkii tätä taloutta hoitamaan. Sellainen väite, että taloutta kuntoon saattamalla ei saada taloutta kuntoon, on tietysti täysin järjetön. Kiitos teille ja kaikkea hyvää. Muistakaa tilata kanava, kommentoida, peukuttaa ja levitäkää tätäkin videota. Kiitos. Hei hei.